Tervetuloa ilmanen PS Plus-peli Dead by Daylight. Servers are not currently available. Se vittu network error vittu. No ne. Initialization error. The game has joku incorrect. Mitä vittua? Restarting your game may resolve the problem. Tää vittu. Se meni! Se meni! Ei, tää tuli kuin 11 kertaa. Tu Ali Jahangiri. On se. Oh-oh. Ali Jahangiri lähtee jo juoksemaan nyt, baby. Tää onkin vuoren päällä. Moro peuraava. Niin, tässä pitää niinku korjaa samaten joku tämmönen. Tossa on ihan vieressä generaattori. Ei, mä korjaan tällä generaattoria. Mä en vittu tulla pilaa sun generaattoria. Herran jestas! Kaikki sinne. Moro vaan. Hirveä huutava kuuluu tai jostain kaukaa. No niin, kyllä ihan yhtä paskat housussa kuin mekin. Hyi vittu! Ei! Se tulee! Tuot sä tullaan. Joo, vittu karkuu! No, onks se nopeampi kuin, onks se nopeampi kuin me? On. Tai se on nopeampi kuin sinä. Kannattaa olla kaikista mahdollisista esteistä. Täällä on kuin generaattori, onks täällä se medkit? Perkele, se tulee tänne! Kutaa? Mä medsit. Ei vittu! Älä saatan. Mä saikäin sun. Mä saikäin sua. No enemmän sä saikähtää tuon huutamista kuin... En oikein. Ani. Hyy, vitsi siellä sun! Pyörit sekaan puuta ympäri. Harhauttele sitä, me korjataan tää. Nyt se pyörii omaa pyytä ympäri. Pyörii yksinään siihen puut ympäri. mä pyörin toista puuta ympäri, niin se puut. Jep. Toista. Nyt jos saa lähellä. Herrestas! Älä tuu tänne! Apuu vaan! Se on, oikein mä hämään sen, Tuoko sitä perkele tänne näin? No, juhuu, täällä näin, se tuli mun perään! Ei vittu! Oi saatana, se osuu! Pelastakaa! Siinä niin, siinä se ikkunan vieressä, siinä on metkitti. Pelastakaa! Ai vittu, se osuu ihan just... Nonni, rip! Mitä sun kanssa sen kanssa? Se nappaa mut ihan just. Ihan just valmis. Nyt pörkylä vielä mua! Mä autan sen. Ei saakeli, irti! Irti pörkylä! Päästä irti! Niin se pitää sua. Päi vittu, se just sai mut koukkuun. Se on tuon. Tää generaattori täällä mikä oli. Okei, mä tuun hakeessa. Kannattais täs yrittää niinku päästä pois. Niinku tällä... Ei kannata. Ai ei, vittu, se on tos noin, se on tos noin, se on näkymätön. Se on näkymätön, joo. Ei perkele. Vittu, mä nostan sut silti siitä, sä meinaa kuolet muuten. Kiitos Ali. Ei vittu, se tulee. Se on vieressä. Vittu, se on tos noin. Mä en tiedä, kumpa perässä se juoksee, saatana. Se on varmaan sun perässä. Ei mun perässä. Mun perässä. Mulla on tää generaattori puolessa välissä. Vittu, se näki mut. Joo. Ei näky, se lähti toiseen suuntaan. Tai ihan just niinku. Toni jossain siellä lähellä tai jotain. Hei, täällä on aukis joku. Oh, eikö tuolla ollu e-scape? Kumpa me mennään? Mä menen tänne jonnekin, mikä täällä on. Kaukana. Varmaan kaukana. Ei vittu, se on mun perässä! Se on näkymättömänä mun perässä! Ei oo näkymättä. Pidä sille hauskaa vaan, älä sitä tapa tänne alkaa. Mene tuli sitä! Ai vittu. Lähe vähän poispäin tästä näin. Tää on ihan yksi valmis. Ovea auki. Se saa, aah, tässä ei pysty mennä uudestaan noista ikkunoista. Jep, tää on auki. Mokka. Ei mennä vielä, venataan vielä. Hei, no joo, dickhead. Joo, hiilaus. Dickhead. Katsa jysähtää tähän meidän. Vittu, se jahtaa mua. Toni, täällä on ovi auki. Missä vittu ovi? Tänne. Ei vittu, meni jonnekin kellariin, ei tää oo oikea paikka. Se on väärä paikka. Yks sen reunoi pitki. Hei, täällä on! Noni, jes! On. Onks se siinä? Joo, noni. Tänne. Missä marsu?
Mä vietän toisesta portista. Ei, se on se killeri! Porko! Minkä mä vietän toisesta portista. Yes, hyvä jätkä. Kaikki pakeet vai. Hyvä. Jep. Nähtiin. Hyvä tunne. Hyi saakeli. GG bro. Turpa pois mun teiltä. Mulla on pakko laskee selssit ainakin puoleen, perkele! No hyvä, ottaa muuten pois. GG bro, perkele! Okei! Onks joku kertoo chatissa mitä nää... Hyi vittu! Hyi saatana, minkä näköinen vittu persnaama! Ei vittu. Hyi saatana! Rumako vittu mikä? Mä pääsin karkuun! Noniin. Au. Aha, se ei mukana sallu vittu siinä. Olasta oli! Mistä sinne pääsee? Pysy siin. Ei, tässä on kai hiiliboksi. Okei. Lääkäri oli. Lääkäri oli. Se tulee. Mä kerkeen hiilaa. Saatana, mä menen sinne kaappiin, kun vittu... Ei vittu, sulle! Hyi saatana! Vittu, no se osuu sillä saatana moottorisahalla sitten. Vittu, nykäpä tuu pois sieltä kaapista. Nykäpä on siellä kaapissa! Pelaista nykäpä! Varusta tulee! Joka me pelastaa. Elä me vittu tuu takas alas, saatana. Mä kuulen se on. Eikö tää eliminan? Noniin. Miksi se meni turbon kippuun? Mitä vittuu? Mä menin, tuli siitä samasta ovesta, mistä sä juoksit ulos. Sori, mä epäonnistuin, mut se ilmeisesti paransi. Se taitaa tulla takas sinne kellariin. Mikä tää? Mikä niin, muu? Tuuku taskulampu. Juu, se tulee sinne kellariin, se tulee sinne. Ei vittu. Älä tuu tänne. Tänne se tulee. Äkkii vittu piilokaappii vittu! Se kattoo yhden kaapin nytte. Mikä se vapautus oli? Se kattoo kaappii sinne. Mikä näppäin se vapautus oli? R1 koittaa iskeppä. Ei vittu! Ja kaapi pysyy siellä kaapissa! Nyt on vittu! Nopee! Kiitos! Menkää pois, parantakaa toisenne ja... Mä ja mä kellaris piilu. Mä hoidan sit tuossa koukussa, vittu ne varmaan... Joo, se lähtee ylös. Mikä menee tähän puskaan? Mä tuun pelastaa, hei hätä. Älä rimpuile, perkele! No voi vittu! Ei, mun pitää vastustaa. Noni. Hyvä oli. Mä hiilaan sut. Vai mitä vittu? Hiilataanko mä? Se tulee takaisin. Varo, että tulee skill sekä. Ei, vittu, sulle me vittu, noni! Vittu, sillä moottori saa, vittu! Varo, ettei se osu sillä pyöri siinä koukun ympärillä. Ei vittu pystynyt hiilaa sinne. Tää on vittu enää. Mennään tossa musiikkoon hiilaa mut. Ei se vittu saanut kolmannen kerran. Mä oon noutaja, tulee heti. Ei, tossa on toinenkin koukku. Joo, meitsi jää tähän toiseen koukkuun. Tulee äkkiä nyt pääsee hoitaa, jos ootte lähellä. Aa, tässä on 4 koukkuu. Aa, mä kuolin samaan tien. Joo, koska me on ripustettu jo kolmas kertaa on varma tuomio. Aa, okei. Okay. Tästä voi vielä paeta. Nope. Voidaan spektate. Paina neljä, spektate. Ui, saatana! Ai, hyvä este. Hyvä blokki. Hyvin nykäpe. Nykäpe on valmiina mennä karkuun ovesta. Varo nyt saatana! Huora! Mene muualle! Täältä olla siinä sitten. GG. Voi vittu, 3 harakkaa tuli suoraan päälle. Täällä on puoles välissä 1. Hyi vittu, se on tossa! Voi vittu. Mitä vittu sillä noitte viikkunoit yli? Se tulee läpi. Joo, meitsi vittu kuoleesi. Ei pitäis tulla enää skill checki. Enää. Täällä on yksi. Tulee noitten vitu ikkunoitten yli. Joo, niin tulee. Totta. Ai, se näki. Ui, vittu se näki mut! Ei
mikä vittua se tuli? Varas, varas, tulee sulle! Voi vittu! Aa, orgasmi. Se tulee, se tulee, se tulee, vittu näkee, se tulee, se tulee, juoksi, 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 juoksi. Ei se näe mua. Se ei näe mua! Ei vittu nyt, ei saatana. Mä tuun, mä tuun. Se on mennyt tapaus, lähetään menemään. Mä pelaan sitä. Ei hätää, marsu! Mä tuun! Oh, vittu, se oli lähellä. Thanks. Täällä on avattu. Se on... Vittu tossa! Ei saatana! Missä se saatana ovi on? Se on täällä päin. Mä otan susta pisteet vielä. Ota mä. Mäkin haluun pisteet. Mene, ei tarvitse. Ei tässä saa niitä pisteitä. Ei niitä tuu tästä, ne on ihan turhia. Ai niin. No niin on, mutta siltä... Oi vitu lapa. No niin se. Ne Kape on luovuttanut tässä vaiheessa. No, let's go. Kukkudi, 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 kukkudi. Big Bad Wolf. Big Bad Wolf.